Hei, olen Katri, Kärkölän perheohjaaja. Perheohjaus on Kärkölän kunnan tarjoama palvelu kaikille lapsiperheille, joissa on alle kouluikäisiä lapsia. Onko sinulla jokin pieni tai suuri huoli liittyen lasten kasvatukseen, vanhemmuuteen, parisuhteeseen tai omaan jaksamiseesi? Tai koetko jossain tilanteessa, että omat keinosi alkavat olla vähissä ja haluaisit jutella asiasta jonkun kanssa? Perheohjaaja on juuri sinua varten. Perheohjaajan kanssa voit luottamuksellisesti keskustella teidän perheen arjesta, sen iloista ja suruista. Perheohjaajan tehtävänä on tukea ja vahvistaa vanhemmuutta, auttaa löytämään perheen omia voimavaroja sekä antaa neuvontaa ja ohjausta tarvittaessa. Työn tavoitteena on aina lapsen kasvun ja kehityksen edistäminen sekä koko perheen hyvinvoinnin lisääntyminen. Perheohjaajan tapaamisia järjestetään niin monta kertaa kuin perheen tilanne edellyttää. Perheohjaajan palvelut ovat maksuttomia, eikä niistä jää merkintää mihinkään virallisiin asiakirjoihin. Perheohjaajan työhön kuuluu myös avoimen varhaiskasvatuksen pitämistä torstai-aamupäivisin sekä erilaisten ryhmien vetämistä. Näistä saat lisätietoa Facebookista, Instagramista, kunnan nettisivuilta sekä tietenkin suoraan minulta. Vanhemmuus on yksi elämän vaikeimmista tehtävistä. Onneksi siitä ei tarvitse selvitä yksin, vaan apua ja tukea on saatavilla. Ota siis rohkeasti yhteyttä.